Moikka moi! Hei, jos sä kärsit närästyksestä, ummetuksesta tai muista vatsavaivoista, niin tää video voi olla käänteen tekevä. Tänään mä puhun siitä, miten se stressi ei vaan välttämättä pahenna niitä erilaisia vatsavaivoja, vaan miten se saattaa itse asiassa olla kaiken taustalla, kaiken ydin. Ja ennen kaikkea, miten tämä noidankehä katkaistaan käytännössä. Mun nimi on Noora Leinonen. Mä oon hyvinvointivalmentaja ja puhun luonnollisen terveyden puolesta ja autan ruoansulatushaasteista kärsiviä naisia pääsemään eroon niistä erilaisista vatsavaivoistaan tukemalla kehon luonnollisia toimintoja. Ja tällä videolla mä nyt keskityn 3 keskeiseen näitä vatsavaivoja ylläpitävään tekijään ja ennen kaikkea siihen, että miten sä pystyt vaikuttamaan niihin. Ensimmäinen tämmöinen ylläpitävä tekijä on elämäntyylistressi. Ja tämä nyt voi tarkoittaa ihan ylipäänsä kiireistä arkea, erilaisia työ- ja rahahuolia, ihmissuhteita, tämmöistä ylivastuullisuutta tai yliajattelua, mikä sekin on tänä päivänä tosi yleistä. Meillä on myös hirveästi erilaisia virikkeitä meidän ympärillä, mikä koko ajan pitää meidän kehoa semmoisessa niin kuin ylivireystilassa. Ja nyt tärkeä huomio. Keho ei erota erilaisten stressien syitä, se vaan reagoi. Eli vaikka susta ei tuntuisi itsestä, että sä kokisit stressiä, niin se sun keho saattaa olla koko ajan semmoisessa stressitilassa. Eli tavallaan, että sulla on semmoinen krooninen stressi päällä koko ajan. Ja silloin, jos se hermosto on ylikierroksilla, niin se ohjaa koko ajan verenkiertoa pois sieltä ruoansulatuksesta, jolloin se niin kun, itse se stressi, krooninen stressi saattaa siellä taustalla ylläpitää niitä ruoansulatusongelmia ja pahentaa niitä. Eli mun moni asiakas kokee niin kun jo heti muutamissa päivissä helpotusta niissä ruoansulatusongelmissaan ihan vaan sillä, että ne saa sen tiedon siitä, että mitä heidän pitää tehdä, saa varmuutta siitä, ei tarvitse enää miettiä, murehtia niitä niin kuin syömisiä. Niin se jo itsessään usein helpottaa niitä oireita. Sitten toki niin kun vielä pidemmälle päästään, kun oikeasti päästään rauhoittamaan sitä hermostoa, koska se on niin kun siellä tosi vaikuttavana tekijänä myös siellä taustalla. Eli keho pääsee kunnolla eheytymään vasta, kun se oikeasti kokee sitä turvaa ja rauhaa. Eli se hermoston rauhoittaminen on ihan super tärkeä osa myös tätä kokonaisuutta. Sitten toinen ylläpitävä tekijä liittyy ajatuksiin ja uskomuksiin. Eli jos sä koko ajan ajattelet, että mä en koskaan parane, musta on jotain vikana, mä en luota mun kehoon, tai koko ajan epäilet sitä sun kehoa, niin se jo itsessään riittää pitämään sen hermoston hälytystilassa. Ja se stressireaktio ei vaadi välttämättä niin kuin mitään ulkoista uhkaa, vaan myös se semmoinen sisäinen puhe, niin kuin keho voi kokea sen uhkaavana ja reagoi sitten siihen, kun todelliseen vaaraan. Ensimmäinen askel on tietysti tulla tietoisiksi näistä omista ajatuksista ja uskomuksista, ja sitä kautta voi sitten lähteä pikkuhiljaa muuttamaan niitä, ei niin kuin mitenkään väkisin positiivisemmiksi, vaan semmoiseksi niin kuin todellisemmiksi ja turvallisemmiksi. Eli jos sä esimerkiksi oot tähän asti ajatellut tai huomaat saavasi itsesi kiinni ajatuksista, että no en mä kuitenkaan koskaan parane, niin sitä voi lähteä muuttamaan niin kuin pikkuhiljaa siihen suuntaan, että hei, oikeasti mun keho on viisas, se tietää kyllä mitä se tekee, kun mä vaan tarjoan sille ne oikeat rakennuspalikat, jotta se pääsee korjaamaan itse itsensä. Sitten 3. tekijä liittyy käyttäytymiseen, eli meillä saattaa olla tämmöistä turvakäyttäytymistä tai välttelyä. Eli jos sä esimerkiksi tarkkailet sun oireita jatkuvasti, niin sun keho on koko ajan semmoisessa hälytystilassa ja pienikin tuntemus saattaa sitten muuttua oikeasti isoksikin oireeksi. Sen lisäksi meillä saattaa olla just tämmöistä niin kuin tiettyjen oikeasti hyvää tekevien ruoka-aineiden välttelyä. Me saatetaan, niin kuin jos me lähdetään jonnekin, niin meidän pitää varmistaa, että WC on lähettyvillä tai me saatetaan niin kuin syödä ihan vaan niin kuin lääkkeitäkin esimerkiksi
vaan varmuuden vuoksi. Tällaiset tavat voi tuntua meistä tosi helpottavilta niin kuin lyhyellä aikavälillä, mutta pitkällä aikavälillä ne sitten vaan pahentaa niitä ongelmia, koska ne ylläpitää sitä kehon hälytystilaa. Jos me esimerkiksi koetaan, että jokainen reissu kodin ulkopuolelle aiheuttaa niin kuin vaaratilanteen, niin se keho aivan varmasti reagoi siihen kuin todelliseen vaaraan. Tai jos me ollaan yhdistetty, että esim. Omena aiheuttaa meille niin kuin vatsavaivoja, eli vaaran, niin se keho tulee aivan varmasti reagoimaan siihen omenaan niin kuin siihen todelliseen vaaraan. Eli nämä oireet, mitä me saadaan tai koetaan, niin ne ei oikeasti välttämättä johdu mistään tietystä ruoka-aineesta, varsinkaan niin kuin näistä hyvää tekevistä ruoka-aineista, vaan ne johtuu ihan vaan niin kuin näistä hermoston oppimista reaktioista. Ei ole siis pelkästään kyse siitä, että mitä siellä vatsassa tapahtuu, vaan kyse on kokonaisuudesta. Sen kehon, mielen ja hermoston yhteydestä. Ja hyvä uutinen on tietysti se, että sen hermoston voi kouluttaa uudelleen, ja kun se keho oppii tuntemaan turvaa, niin myös se ruoansulatus voi sieltä palautua pikkuhiljaa tasapainoon. Jos sä kiinnostuit tästä ja haluat oppia lisää, niin täytä tuosta alta löytyvä lomake, niin katsotaan, voisiko mä auttaa myös sua pääsemään eroon sun ruoansulatushaasteista tukemalla kehon luonnollisia toimintoja. Hei, kiitos vielä super paljon, kun katsoit tämän videon. Jos sä tykkäsit tästä, niin paina peukkua ja ota mun kanava tilaukseen. Ja hei, jos sä tiedät jonkun, joka voisi hyötyä tästä tiedosta, niin jaa tää video myös eteenpäin hänelle. Nähdään taas seuraavalla videolla.